Venäläisten ilmahyökkäys Helsinkiin noin kello 15 aikaan on saanut aikaan hirvittävää tuhoa tässä aivan linja-autoaseman välittömässä läheisyydessä sijaitsevassa maanviljelijäin maitokeskuksen toimitalossa. Tähän on osunut palopommi. Koko piha on nyt täynnä autojen raunioita. Yksi on vielä tulessa siellä ja koko talo on aivan koko sen piha täydellisen sekasorron vallassa. Täällä juuri pelastusmiehistö, poliisit ja sotilaat suorittavat ensi tarkastustaan. Täällä on löydetty useampia ihmisuhreja ja useita loukkaantuneita on viety sairaalaan. Linja-autoasemalla oli juuri ilmahyökkäyksen tapahtuessa suuri joukko yleisöä valmiina poistumaan pääkaupungista linja-autoilla, mutta kaikeksi onneksi ei tämä pommi osunut aivan linja-autoasemaan, vaan noin 200 metrin päähän siitä. Joka tapauksessa linja-autoaseman kaikkien linja-autojen ikkunat rikkoutuivat. Linja-autoasema itse, sen ikkunat silpoutuivat, mutta kuten sanottu, täällä maitokeskuksen talossa täällä ovat pommit aikaansaaneet hirvittävää tuhoa. Poliisit juuri tyhjentävät tätä aluetta. On kulunut noin 3-4 minuuttia hyökkäyksen tapahtumisesta. Tässä on juuri ympärilläni joukko ihmisiä, jotka ovat olleet juuri paikalla silloin, kun kaikki tapahtui. Missä te olitte silloin, kun hyökkäys tapahtui? Olin asunnossani. Tässä samassa talossa siis? Samassa talossa. Ja puhumme justiin, että vaara on ohi. Siinä samassa kun tuli sellainen kamala räjähdys, niin, että ikkunan sirpaleet tulivat sisään. Vaimoni ja tyttäreni juoksivat suin päin rappusi alas ja siellä muodostui pakokauhu. niin. Menimme kellarin suojakammion kautta, mutta sieltä tuli kaasut vastaan. Luultavasti termittikaasun vai fosforikaasun tuoksu, se oli niin kamalan kova ja liekit vastaan. Täydymme hakea toista tietä yli pihan. Sirpaleet ja plootunkappaleet sinkolivat vaan, josta oli haavuttu siitäkin. Ja kyllä oli siinä portin pielessä jo haavuttuneitakin jonkun verran. Keltä käsi sirpautunut. Ja joka tapauksessa hirveätä tuhoa. Koko tämä edustakin, tämän talon edusta, se on täynnä lasisirpaleita. Koko piha on yhtenä romurauniona. Ja katsoessani tuonne ylös seiniä näemme täynnä konekiväärin ammuksien jälkiä. Venäläiset ovat paitsi pommeja käyttäneet myöskin konekivääriä hyökätessään Helsinkiin. Nyt on koko onnettomuusalue tyhjennetty. Poliisit ja apumiehistö työskentelevät vielä täällä. Ja katsoessani tuonne taivanrantaa kohden näen siellä 2-3 paikassa nousevan vielä tulenlieskoja ja savua korkealle ilmaan. Sinnekin ovat venäläisten pommit osuneet.